Yritys voi Suomessa menestyä hyvin myös ihan perinteisin keinoin. OP-ryhmän ja Kauppalehden Raatio on valinnut vuoden yritysjohtajaksi Genelec-kaiuttimista tunnetun Ilpo Martikaisen, jonka yhtiö kasvattaa tuotantoa Iisalmessa. Nämä kaiuttimet saattavat löytyä hyvin laatutietoisen kuluttajan olohuoneesta. Yleensä niitä käyttävät ammattilaiset vaativassa äänen tarkkailussa. Suomen kaiuttimista jää runsaat 5%, loput päätyvät lähinnä studioihin eri puolille maailmaa. Genelec on menestystarina, jonka tunnusluvut ovat huikeita. Kasvukin 10%. Menestystä se ei kuitenkaan ole tavoitellut. Pikemminkin voi sanoa, että se on tullut seurauksena siitä, että on koetettu palvella asiakkaita hyvin. Yleisen käsityksen mukaan yrityksen pitäisi olla kasvuhakuinen ja käyttää alihankkijoita. Mutta Genelec on vastarannan kiiski. Se valmistaa kaiuttimensa palaset piirilevyjä myöten lähes kokonaan itse. Alihankinnan osuus jää hyvin vähäiseksi. Ja Kiinan sijaan Genelec kasvattaa tuotantoaan kotikaupungissaan Iisalmessa. Markkinoinnissakin uskotaan etupäässä hyvän sanan kiirimiseen. Aikaa on mennyt tietysti paljon. Ja toisaalta tämä meidän liiketoiminta, kun ollaan subjektiivisten asioiden kanssa tekemisissä, eli äänen, miten ihmiset sen kokee, niin se, mitä ihmiset kuulee, on se, mihin uskotaan. Jos me tuotetaan hyviä tuloksia, niin siitä leviää sana. Oppikirjamaista kehitys on kuitenkin ollut yhdessä suhteessa. Suomessa tehdään huippukaiuttimia, koska Suomessa on huippuosaamista.